Jumala on valo ja hänen yhteydessään ei ole lainkaan pimeyttä. Jos sanomme, meillä on osallisuus hänen kanssaan ja kuitenkin vaellamme edelleen pimeydessä, me valehtelemme emmekä harjoita totuutta. Mutta jos vaellamme valossa niin kuin hän itse on valossa, niin meillä on osallisuus toistemme kanssa ja hänen poikansa Jeesuksen veri puhdistaa meidät kaikesta synnistä. Jos sanomme, meillä ei ole syntiä, niin me eksytämme itseämme eikä totuus ole meissä. Jos tunnustamme syntimme, niin hän on uskollinen ja vanhurskas antaakseen meille syntimme anteeksi ja puhdistaakseen meidät kaikesta epävanhurskaudesta. Jos sanomme, emme ole tehneet syntiä, niin me teemme hänet valehtelijaksi eikä hänen sanansa ole meissä.